Minkälainen mielikuva se tulee mieleen, kun se tarttuu se kala kiinni? Joo, nyt oli iso, vaikka se saattaa olla vaan pikkuinen kiiskikin. Tempasee niin lujasti välistä, että se tuntuu, että se vähän niin kuin säikäyttää. Ahame, kun on iso ahame, niin se iskee niin lujasti kiinni netin, että se oikein tärähtää. Tuossa kyllä se iso, mikä mulla on, niin oikeastaan osaa sanoa, että miten se otti, jos se vaan oli siinä, että tuli tätä. Niin se nykäsi, niin se tuntasi. Niin se, joo, se on heti siinä. Mikä sinun on parasta? Hyvä ilma ja aurinkopaiste. Hyvä ilma. Olosuhteet, jos on hyvä, niin se on varmasti ihan onnistunut reissuun, etkin saa yhtään kalaa. Mutta sitten jos saa kalaa, niin se on aina. Ainakin yksi kalaa pitäisi aina reissuun. Joo, se tuntuu, että nyt ei ole kaikki kohdalla, jos ei yhtään kalaa. Joo, rupeaa ihtiä epäin, jos ei saa yhtään. Jos yhdenkään kalaa saa, niin sitten tiedät, että kyllä taidot on tallella. Tämä on mun välineensä vikka, kun ei mitään elämää. Isälläkö mun käyty siinä mun venneistä jonkun verran vejetty sille, niin silloin, että saattaa saada melko paljonkin, kun ankkuroitu semmoinen syvänteeseen. Tuo lämmin vesi, niin se aina se lähti syvänteensä kylmempään. No kumpi on mukavampaa, kalastus vai metsästys? No, ei kyllä ne ole samaa peikkää, se ei varmasti pysty sanomaan. Toiset tykkää tietysti enemmän. On siinä metästyksessä enempi jännitystä kyllä. On, se vähän riippuu siitä, että onko, jos koira metästyksen, koira on siis kyllä silloin oppeen. Mutta jos pitää valita, että lähdenkö virvelöimään vai ajoa koiran kanssa järismettää, niin kyllä minä lähden. Joo, ei ole kahta puhetta. Sitten siinä, kato, on sitten, se on aina se koko päivä melkein varattu siihen. Niin, kyllä. Ja evään kanssa nuotiot tehdään ja muut. Mutta se on, nähän on sillä tavalla, että nähän harvoin tulee päällekkäin. No, ajallisesti. Niinhän se on, joo. Kevät jää. Kokein työkuntia, koira. Ja oli vähän niin kuin koekäytös, että mitenkään jahti alas. Elokuun puolella. Joo. Ja siinä oli, ja lämpötila oli varmasti 20 astetta. Jaa. Se oli niin lämmin, että sinne sopii. Siinä oli kiva kevätellä. Nuotio, iso nuotio tehty ja kanoihin karajalakaan paisi. Ja mua kuvia sinne. Jaa. Oli korkealla vartaassa, mitä ajatte. Siitä sitten lähdettiin. Oltiin siinä joskus. Mitäkö mä sanoisin, että me tultiin siihen joskus 4-5 maissa. Joo. Siinä sitten talousteltiin ja se nuotilla oli koira. Oli täällä, missä oli tuossakaan viikkoja. No pimiä tuli sitten jo tuossa, niin siirryttiin tuosta tästä yli tuolta koirasta saa sinne akkuukkaan. Joo. Tehtiin taas tulet siinä ja no, pysäyttiin koira, nimittäin ei rupesi ajaa jäneestä. Vastoin meitä toiveita. Ja rupesi siellä pyöriin, niin tehtiin tulet siinä. Ja aivan säkkipimiä yö tuli. Joo. Elokuussa oli sitten. Nuotiolla oltiin siinä, isot nuotiot oli siinä. Niin siitä, siinä se oltiin, se oli 4 maissa, kun siitä lähdettiin sitten pois. Aamu. 4 aikaa. Ja mentiin sinne mökille tuosta, eli käveltiin se kilometri toista. Mökille ei muuta kuin aamusauna tulelle. Ja aamusauna lämmitettiin siinä, me oltiin kuuteen mennä saunattiin aamusaunalla. Joo. Pikkuset virahatettiin tässä välillä tuossa muotiolla.
Peace.